Hei, onko sulla kiire ja pää täynnä siitä, mitä pitäisi seuraavaksi tehdä? Tai oletko juuttunut selaamaan somea ja eteen tulee koko ajan vain asioita, jotka lisää sellaista sisäistä levottomuutta? Tiesitkö, että luonnossa oleminen helpottaa stressiä ja kohentaa mielialaa? Se parantaa keskittymiskykyä ja muistuttaa meitä siitä, että olemme yhteydessä luontoon. Aina ei ole mahdollisuutta tai aikaa mennä sinne metsään, mutta jo luontokuvien katselu ja luonnon äänien kuunteleminen vaikuttavat meissä samankaltaisesti. Siksi kutsun sinut pysähtymään kanssani hetkeksi. Sinun ei tarvitse kantaa nyt mukanasi sitä, mistä olet tulossa, tai sitä, mikä on myöhemmin edessä. Etsi vain itsellesi mahdollisimman hyvä asento. Anna jokaisen uloshengityksen syventää rentoutunutta tilaa. Voit antaa kaiken turhan virrata itsestäsi ulos. Anna ajatustesi kuljettaa sinut nyt luonnon keskelle. Paikkaan, joka on kaunis ja rauhallinen. Paikkaan, jossa ilma on raitis ja hyvä hengittää. Tunne maa jalkojesi alla. Tunne puun runko selkääsi vasten. Tunne tuulen henkäys kasvoillasi, auringon lämpö ihollasi. Tunne elämää täynnä olevan luonnon tuoksu. Kaikki tämä on meille lahjaksi annettu. Psalmin 104 kirjoittajan sanoin, saamme tuntea siitä kiitollisuutta. Herra, minun Jumalani, miten suuri ja mahtava sinä olet. Sinä perustit maan lujasti paikoilleen, horjumatta se pysyy ajasta aikaan. Lukemattomat ovat tekosi, Herra, miten viisaasti olet ne tehnyt. Herraa minä ylistän koko elämäni ajan. Laulan Jumalalle niin kauan kuin elän. Kuuletko sinäkin lintujen laulavan? Ne voivat opettaa meille pyhää huolettomuutta, sitä, että emme murehtisi turhasta. Jeesus sanoo, katsokaa taivaan lintuja. Eivät ne kylvä, eivät leikkaa, eivätkä kokoa varastoon. Ja silti teidän taivaallinen isänne ruokkii ne. Älkää siis huolehtiko huomispäivästä. Se pitää kyllä itsestään huolen. Kullekin päivälle riittävät sen omat murheet. Tähän hyvän luojamme huolenpitoon sinäkin saat luottaa. Laske kämmenesi omalle olkapäällesi ja ota vielä vastaan siunaus. Herra siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhaa. Isän, Pojan ja Pyhän Hengen